sittenhän vein mä sinne. Sitten ja siellä oltiin, tai niin kuin me oltiin siellä niin myöhästi niin kuin huilloon. No sitten ne kun tekemättä sitä lähdettiin toistolle. Ja sitten siellä on jo ne siviilit menossa, siellä on lehmeä ja siellä mehässä ja kaikkea. Sitten me tultiin mun setä paikkoon, mie en muista mikään jäljellä ollut se paikka, johon me tehtiin teltat ja sitten, että siinä ruvetaan yöksi ja leppäilemään ja mieleksi sitten teltta tehtiin ja tulee saavinne hakemaan siitä joista vettä. Ja se venäläinen tankki oli siinä mäessä ja se kun rupesi jo ampumaan sinne siinä ja siitähän vielä siitä siihen tielle sitten menemään niin mennä sinne sitä tyliin. Siinä ajoi hevosia sinne tielle, kun ennenkin karkkuin, niin meni siihen tielle ja ruvelin mie hyppänyt jonkun hevosmiehen kyyttiin ja niin kuin lenkin. Ja sitten se oli sattukin suhasuolla se Koivikkalan Pekka se hevonen. Ja sitten miehi hyppäsi, Pekka tunti sanoi tule kyyttiin. Ja minä rupesin sen kyyttiin ja se oli yhden lääkäri, se yksi Amino, se lääkäri taas. Ja minä siinä kyyvissä pienin, niin sitten piihti oli sinne mistä lähdin. Mutta joka tapauksessa teltat myös siihen tehtiin ja niin joudun sitten tuossa varpin jo sinne. Ja sitten se oli Kesälahden porukko, oli yksi pataljona, ei kun komppania. Se oli kesälahtelaista kokonaan se komppania. Ja se yksi hyöky oli se komppanian päällikkö. Ja ne teki telttansa siihen ja ne riisu kaikki vuotteensa ihan niin kuin raamassa ja siihen asumatta nythän tässä sopii olla. Ja olla niin kuin kotonaan kahvit kehittyvät. Ja minä sitten kun olin vartiossa siellä sivusta vartiossa, että kun ryssän partiot kulukoon siinä eittäkään, jotta ne ei yllä. Niin. Niin minä sanon niille, että elekkee heitte pieltä nyt, että vaikka on kaikki vielä, niin sitten ei tiedä miten äkki lähtö tästä tuolla. Eihän siinä ole ollut. Sitten paljon jää jaloja, ei mitään. Mua tehdä enää mitään. Niin. Sitten se sieltä alkoi valluttua sieltä sitä kolonnoa hevosta. No eihän niitä mihinkään muuane, niitä pitkiä riirka mihin mantteliin ja ekon kuormastoon ja kuorman päälle. Ja sikäli menemään kyllä. Ja ne joutuu menemään sille, sitten minne asti niille vielä. Meillä oli vielä, me lähdettiin taas sitten jalakäsin kulkemaan. Kyllä minä olin siinä tiepuolessa, oli vähän kun siinä oli se tie, niin minä katsoin, kun se sieltä tulta oli. Meidän konekivärit on kahta puolella tiepuolessa, niin minä näin, kun ne pankit tulloo siinä. Että vaikka siinä on ne tankkiestet, niin se pitää nää se ampuneen kattaloissa. Sittenhän siitä lähettiin, niin mehän tultiin niin sitten Kollaalle yhtä kyllä. Millä pelillä te tulitte? Jalakasi koko ajan. Joo, ja sitten tulitte Kollaalle. Sitten tultiin Kollaalle ja siinä me joku vuorokkaas on. Siinä minä en kauan ollut siinä asemissa. Olisinko ollut korkeintaan se yhden vahtivuoron.
sen kummin, niin olin kun näin, niin kun se oli se Kollaan joki siinä oli, ja se oli korkealla mäellä siellä, niin näkyy hyvästi, kun ne venäläiset tankit ja sitten niin kun meikäläiset siinä otti vastaan, mutta ne kun minä ampui sinne ja siellä särkyi niitä tankkia ja sitten miestä. Ai ne uuteen niin pistivät vastaan jo. Niin, no siinä hänen vannin vastaan, siinä Hilda ja se Kollaan hän kesti tulla ja sotaan loppuun. Niin nyt se kun kaatui siihen niin paljon sitä kaikkea loppuun siellä vielä, niin se joutui tuolla lumiautalla, että se tie puhistui, että tuo ei puhuisi. Ylös ryntäämme painolaista vasta, meistä kalliin maamme pohjoiseen. Seikonsa luovut Karjalasta, meitä seuraavat henget isien. Siks nyt isketään, työstä heimon kättä talvat työ, kun valjennut on kansamme työ. Siinä miehen on ollut se miehenvahti. Ja sitten minä pääsin vahtikoton mentiin. Sitten taas syömään ja siellä on sitten se Kaasalla ja Simo, se on muonittajana. Niin sen muistan, kun se hakkas kirveellä. Sitten niistä vuosista, kun ne oli jäässä, siellä mehässä, niin se kirveellä vaan lohko sieltä sitä voita ja sapus, muuta sapuskoleikka ja semmoinen. Sitten Simo antoi minulle vielä vähän enemmän sitä voita kuin nyt ihan tuttu. Niin. Ja koja Ante ja sokeri. Ja sitten siinä myö kyllä sitten ruokkailijoita taisti se. Oliko se ensimmäisen kerran koko aikana, kun läksitte sieltä mutkasta pakkoon? Niin. Niin oikein kunnolla ruokaa, muonitus. Niin, eihän sitä ollut muonitusta, niin muista ollut siinä viistiöllä, kun se nyt oli, että kun minullakaan ei ollut mitään muuta syömistä kuin voita. Kun me otin kun lähdettiin sieltä viistiöltä sinne, niin sitten kun kaikille tuli niitä siviilipaketteja, niin ne ei saanut mihinkään niitä syömisiä sopimaan, niin yksi sitten 2 kiloa tuli voita ja leipää ja lihoa, niin eihän se mihin saanut sopia. Ne jäi sinne puun juurelle isot kasat leipää. Ja, niin minä otin sitten sen voikiloa. Niin. Reppuun ja olihan mulla silloin vielä limppu. Niin. Mutta ne limput on loppuna, kun minä olin vielä jossain tässä. Niin kuin vartijossa tai semmoisessa, niin mie söi sitä paljasta voida, kun ei ollut mitään. Entäs miten monta vuorokautta siitä oli niin kuin kuluna? Siitä lähes, kun läksitte peruutamaan, olitteko saanut unta yhtään, nukkuu ja leppäillä paljon? Niitä kun ei ihan tarkkaan muista, kun se on niin aina, että tuske sitä nukkuu sai. Minä muistelen, että sitä ei nukuttu kerran sieltä Hyrsylän mutkasta lähdettiin, kun siinä Kollaalla sitten siellä myö oltiin, meillä oli teltta ja siinä myö kyllä nukuttiin. Ainakin se yksi yö. Muistelen, että me oltiin 3 viikkoa siinä Lavajärvellä. Lavajärvellä? Niin. Joo.